Onks painaa taas mene? 90 kulmassa. No ei oo kuin 9. Laskeuduttu lento meni ihan hyvin ja nyt odotellaan loppujoukkuetta tossa ja sitten lähdetään vähän etsimään majoituspaikkaa sieltä kisahallin lähdössä. Aika lämpimät fiilikset täällä. No niin, missä mennään? Kaikki tiedät vielä Roomaa. Pakko se uskoo. Uskon. Mitäs tää löytyy? Colosseo. Käänny oikealle, Mia Claudia. Joo. No niin, Tomi, kisapaikalla. Joo, tuttu halli, vielä tyhjä. Kohta sinne aletaan pystyttää häkkiä. Viimeksi vuonna 99 täällä matsaamassa. Sieltä 99 judon nuorten EM-kisot ja täällähän se on posteri seinällä. Ja nyt on sit 2019 ja vapari EM, sama paikka. No niin, tänään lähtee kisan käyntiin ja taisi olla neljä ottelijaa tänään, ketkä starttaa. Itellä on huomenna matsi, espanjalainen tulee vastaan. Katsotaan, ottelujärjestys saadaan varmaan tossa illalla suussa, niin se näkee vähän tarkemmin, mihin aikaan se matsi suurin piirtein on. Nyt vedetään tässä vähän aamiaista ja lähdetään kisapaikalle tsemppaa suomalaista voittoa sitten. Mikäs jäi fiilis avajaispäivästä? Oli hektinen päivä. Oli paljon kovia matseja ja oli raju meininki. Tästä on hyvä jatkaa. Käseen teippaukset seuraavaksi. On pohja tähden alla. Tää koti mulla on mainen, mä elämästä laulan, sillä onhan suomalainen. Mä rakkaudesta laulan, on siinä mies ja nainen, pohja tähden alla, elää suomalainen! Noni, matsi takana. Valmistelut meni hemmetin hyvin, lämpöt meni tosi hyvin ja sitten kaksi erää saatiin tuossa oteltua ja toisessa erässä jossain alas vientitilanteessa niin käsi jäi aika pahasti sinne väliin ja ronne vääntysi aika rajusti ja sitten se toinen erä mentiin loppuun ja sitten on sen verran pistävä kipu, ettei saa kättä kunnon nyrkkiin, niin päätin lopettaa matsi sitten siihen. Käytin äsken näyttää sitä tossa lekurilla ja pitäis lähteä kuvauttaa käsin, mutta tämmösiä settejä nää välillä. No niin, kova päivä takana. Monia otteluita vedetty ja viimeisenä Tomin matsi. Oltiin ladattu tosi paljon tähän matsiin ja kaikki meni tosi hyvin. Lämmittelyt, ajoitukset, kaikki alkoi olla tosi hyviä. Matsi meni hyvin, kaksi erää hallittiin. Ennen kuin kävi näin, ranne paskaksi, ei voi mitään. Monta kertaa väännettiin, jatketaan. Sitten oli pakko lyödä vaan homma pakettiin. Tosi hyvää tekemistä, nousujohteista. Voitto olisi ollut kotona varmasti. Tällaista on kamppailu-urheilu. Okay.
okei. Nyt ollaan Firenzessä, järjettömän kuuma, ihan hulluna ihmisiä. Tommi, sä kävelet ihan just ton päälle tosta. Noin, hyvä. Ohi meni. Me ollaan Firenzessä nyt, täällä on joku Firenze-päivä. Ollaan menossa Andrea moikkaa tonne joelle, jos me päästään tästä liikenteestä. Täällä on aika villi meininki nyt. Ilotulitus on tulossa illalla ja jengi on menossa tsiikaa tänne näin. Aikamoista meininki. Meidän piti ehtiä tuohon ilotulitukseen, mutta kello on nyt 10. Me istu täällä ruuhkas, mutta nyt se näkyy tuolla, jos tsiikaa tarkkaan. Löytyy hotelli. Pikku vedetty Trailer Parkissa ja alkaa näyttää siltä, että kyllä kelpaa. Täällä ollaan, missä me ollaan, Bolognassa. Mä luin jostain, että on Italian ruokapääkaupunki. Nyt kokeillaan pizzaa. Salla ja Luka kanssa täällä. Moi. Pizzatarjolla. Noni, otas. Kyllä meille on. Nyt muistetaan. Mikä pizza tää oli? Olit sokkana. En ottanut, se oli kyllä nyt hieno. Se on aika kuuma olla. Ainakin näyttää hyvältä. No, nyt maistuu. Tää on kyllä hyvä. It's great. Kloppi, heitä kommentit tästä Bolognasta nyt. Hyvä mielestä, tää on kauhean kuuma. Oon jopa luultiin italialaiset. Puhu hyvää italiaa. Ciao ciao. Hyvin menee. On vieläkin. Hiki otsa koko ajan. Olis huomenna 500 porrasta aamutreeni. Oh, 500 porrasta löytyy. Torni. Towers. No. Torni. Katsotaan. Sitä odotellaan. Pitäis löytää auto vaan. Kyllä tää tästä. Nyt on vedetty päivä Bolognas takana. Oli ihan sairaan hauskaa. Käytiin syömässä vähän pizzaa ja kelattoon Salla ja Lukan kanssa. Oli ihan hemmetin hauska ilta. Nyt meillä on kattoterassi täällä Bolognaa. Tähti taivaan yllä. Nyt aletaan vähän fiilistelemaan siellä. No niin, Jaakkola. Tää on erittäin lepposaa meininki. Mä en tiedä, tää on ihan pimeä jo, aurinko laski hetki sitten, mutta täällä on varmaan joku 25 astetta lämmentä ja jacuzzi on lämmin. Kyllä kelpaa. Fight or life. Mulla on löydetty nyt Sianaa. Tuossa on tommonen kapea ovi, mistä pitäis mahtua kohta sisään ja siellä odottaa reilu 300 porrasta. Täällä on joku 35 astetta lämmintä. Joten lämmin porrasreeni tulos pikkuhiljaa tästä. Eiköhän me selvitä. Yeah. Ei ole ehkä puolisvälis vielä. Kuinkas korkealla on? No on sinne vielä. Ei näe mitään. Tällainen katakombi mahtuu just Jaakkola ja hartiat tänne. Ei tää vielä ole äänestänyt. Hikeä siinä tuli 300 porrasta ensimmäisenä oltiin täällä. Nyt on aika hyvät näkymät. Oliko sun mielestä ihan ahdas meininki? Alun sen lopussa oli pari ahdasta paikkaa, muuten tää meni ihan sulavasti. Oli vielä vastaan tuli, että joutui vähän vetää vatsaa sisään, eikö niin? Ihan ei uskalla kurkkaa tänne alas. Minkälainen mesta tää siellä on? Hieno mesta. Lämmintä on. Mahtavia vanhoja rakennuksia. Vähän turisteja paljon, niin kuin mekin. Hieno mesta. Noniin, siinä on meidän taisteluratsu Fiat Panda. 1200 kilsaa lykittiin menee sillä hyvin kesti. Kamat vielä matkaa.
No niin, nyt on saavuttu lento tänne Suomeen ja ulkona oli lentokapteenin mukaan 14 astetta lämmintä ja pesi sadetta. Tässä tuo pitää sanoa. Ei ole enää kuuma, mä oon valittanut sitä koko ajan. Mut reissu mennyt nyt, hienosti aletaan olla loppumetreillä ja iso kiitos. Yhdessä on vedetty tää settiä. Noniin, paluu arkeen. Eilen illalla tultiin Suomeen ja nyt ollaan täällä salilla. Tää näyttää hemmetti hyvältä, jengi reenaa täällä vaikka kesäkuu jo menossa. Tosi hyvä reissu ottelusta. Mä olin älyttömän tyytyväinen siihen matsiin, vaikka lopputulos ei todellakaan ollut sellainen, mitä lähdettiin hakemaan. Mutta se oli ehkä mun paras vapaaottelu tähän mennessä. Valmistautuminen meni tosi hyvin ja oli hyvä fiilis otella. Ja vähän semmoista liikkuvampaa ottelua, mitä ei ole aikaisemmin ollut, ja siihen oli paljon keskitytykin. Siitä kiitos kaikille, ketkä tässä jeesasta treenaamisessa. Ja kaikille, ketkä on ollut apuna tuossa koutsaamassa ja kaikille, ketkä on lähettänyt tsemppiviestejä ja tukea ollut ihan hemmetin hienoa. Ja kiitos tietysti kaikille yhteistyökumppaneille, Paronalle, Warrior Coffeeille, Good Guys Kombutsalle, Craftille, Novemalle, Kehostajalle, Henkka ja Matti ja koko tälle Ahjo koululle täällä näin iso. Nyt tää pari päivää tässä hommiin silleen, että saadaan nää kesäjutut täällä kuntoon. Ja sit jatketaan vähän lomaa, niin mennään vielä pari viikkoa lomaa. Sit sen jälkeen palataan takaisin tosi toimiin. Road to Rome vlogi alkaa tulla nyt päätökseen. Kiitos kaikille katselijoille ja erityiskiitos Ronille, Ronin fotografille näiden jaksojen editoinnista ja tuottamisesta. Ilman sitä meillä ei olisi näitä hienoja vlog-jaksoja. Seuraavaksi sitten pitää sitä käsi laittaa kuntoon. Sitten ollaan valmiina uusiin tuleviin haasteisiin ja katsotaan mitä sieltä tulee. Huippu kesää kaikille ja törmäillään. Moikka! Mä pohja tähden alla, tää koti mulla on mainen. Mä elämästä laulan, sillä onhan suomalainen. Mä rakkaudesta laulan, on siinä mies ja nainen. Pohja tähden alla, elää suomalainen!